Morjes. Tää on iPad. Siihen saa muun muassa tommosen slatein. Eli aika koodi juoksee ja sitten tiedot toimii niinku klaffina tietysti. Videopostausta aiheena olisi virran saanti. Siitä nyt on kirjoiteltu siellä sun täällä useamman kerran, mutta ajattelin, että käydään nopeasti läpi mitä on laitteita tuolla tulee käytettyä silloin, kun sähkön saanti on orastavasti haastavaa. Aloittaa ihan perusmeiningistä, eli silloin kun auto, ne on yleensä tupakasytytin tai vene, niin silloin on yleensä tupakasytti ja sieltä saa otettua virtaa. Ja helpoin siihen voi ladata kamera-akkuja ja muuta, niin on tämmönen inverteri. Tää on joku perustarkuksen inverteri. Toi kiinni tupakasyttimeen ja täältä tulee 220 virtailla saa läppäri ja kamera-akku ja muut ladattua. Kamera-akut yleensä ei ole keikalla kauhean kriittisiä, ainakin silloin kun käytetään näitä digijärkkäreitä, koska niissä kestää akut ihan hemmetin hyvin, eli päivän pärjää vallan hyvin niin kuin 2-3 akulla, vaikka kuvaisi paljonkin. Niitä ei tarvitse kantaa mukana ja sitten taas noin kuin tavallisiin pikkuflasheihin ja mikkeihin sun muihin, niin niihin sitten menee ihan tommonen sormiparisto, että niitä voi ottaa sitten följyyn. Lähinnä ehkä haastavinta on toi niinku iPhone, iPad, tietokone, jota tulee käytettyä paljon niinku sähköposti, netti. Tietysti pitää laittaa Facebookiin, missä aina on, ja Foursquarea ja twiittailla ja kaikkea siistiä ja laittaa kuvia, meininkejä ja systeemeitä, niin sehän syö virtaa ihan hullun lailla. Ja sitten kun tarvitsisi käyttää niitä oikeasti duuniin, niin sitten on akku loppu, tai ainakin lopussa. Ja sitten pitäisi myös soittaa vaimolle, että mä lähes kotiin, että niin, täytyy olla tarkkana siitä, että virtaa piisaa. Otetaan ihan ekana Hypermac Micro. Tämmönen snadi-laite. Täällä lataa esimerkiksi kypäräkameroita kivasti, iPhonea. Kaikki laitteet oikeastaan, joihin saa USB-kaapelilla sijoitettua virtaa sisään, niin tommosia pikkulaitteita, niin tällä lataa ihan mukavasti. Kännykän mä oon ladannut tällä muistaakseni 5 kertaa silleen, että yhdellä tämän latauksella saadun 5 kertaa ladattua täyteen. Erittäin toimiva laite, köykäinen ja aika kestävä kuori. Ja tän itse laitteen saa ladattua sitten joko USB:llä tietokoneesta tai sitten seinästä tai sitten ihan tommosella DC-virtalaitteella, mutta vaihtoehtoja on siis monia, mutta oikein toimiva laite. Sitten vähän isompaa pötikkää, Hypermac, tällainen keskikokoinen. Tästä riittää virtaa jopa tommoseen pikku MacBookiin tai MacBook Airia. MacBook Prota tällä ei jaksa ladata. Toki tästä saa hyvin virtaa USB:n kautta iPadiin ja iPhoneen niin kuin pitkän aikaa, riittää aika hyvin lataus. Tässä on mittari, näkee paljon virtaa jäljellä ja tää on vielä semmonen suht kohtuu kokoinen, että jaksaa ottaa ihan hyvin mukaankin tonne skutsiin tai muualle, jos niinku oikeesti pidemmälle jos tarvii, että eikä vie paljon tilaa, että vaikka liikuttais jalkasin, niin tää lähtee kyllä ehdottomasti messiin. Sitten on vähän isompi laite, jota ei välttämättä ihan joka paikkaa viitti kantaa, mutta jos on niinku tarkoitus pitää jossain basecampia jollain eräkämpällä tai jotain muuta, niin silloin tämän voi ottaa mukaan ja tästä saa sitten vähän enempi virtaa noihin laitteisiin. Kans Hypermacin laite, tämmönen iso akku, antaa mukavasti käyttötunteja lisää tietokoneelle. Täältäkin löytyy akun varaustilan mittari ja sieltä tulee DC-virtaamisella pistokkeella ulos, siitä tulee suoraan johto, joka käy Macin virtaliittimeen ja sit saa USB-llä virtaa, eli tällä laitteella pystyy lataamaan myös kaikkia laitteita, jotka latautuu USB-johdolla. Oikein mainio kone. Ja sitten viimeisenä tietysti sellainen vaihtoehto, että jos sitä sähköä ei yksinkertaisesti oo niin kuin laitteelle tai ei voi ottaa kaikkia tietokoneita sun muita härpäkkeitä messiä, kuitenkin haluaisi ottaa sitten vaikka backupit niin kuin kuvatuista kamoistaan, niin silloin apuun tulee tällainen Hyperdrive. Toimii myös iPadin ulkoisena kovalevynä, 750 gigaa. Tonne menee CF-kortti, tonne menee SD-kortti, kortti sisään, painaa tosta, imasee kortin tiedot kaikki talteen. Tästä pystyy selaamaan RAW ja JPEG-kuvia, videoita tää ei osaa näyttää, mutta se toki ottaa ne talteen. Eli tää on ihan loistopeli. Muutenkin keikoilta tullessa
tai kun kuvat on otettu, niin muistikortti sisään ja backupi. Että jos käy niin, että muistikortti hajoaa, esimerkiksi työntäistä kortinlukija menee pinni poikki tai muuta, niin silloin kuvat on vielä tallessa. Suosittelen lämpimästi, koska se on sillä tavalla, että jos ne kuvat menee, niin harvoin niitä saa sitten uudestaan enää otettua. Et tulee aika pirun kalliiksi sitten soitella eteenpäin. Et mä oon tosi pahoillani, että oli kivat kuvaukset, mutta mitään siitä ei jäänyt talteen, kun tiedot tuhoutuu. Eli kannattaa ottaa backuppeja. Sellaista. Tässäpä tällä kertaa kaikkia. Palataan tuohon iPad-asiaan, kun siihen tuleva tämmönen vesitiivis kotelo saapuu. Niin mä esittelen sitten sitä. Sain ystävällisesti Saksan maalta semmoisen koekäyttöön, koska laitetta tulee käytettyä toivon mukaan tuolla Skutsissa ja mäessä niin aika paljon työn takia. Niin testaillaan sitä, miten se skulaa. Tässä kaikki tältä erää. Hyvää illanjatkoa.